Kun olit pienenä kaupassa. Mitä sä oot mennyt tekemään mun pojalle? Anteeksi, siis mä tota... Mitäs kuule, jos kiusaisit niitä oman kokosia? Eikö me leikittiin semmoista... Veikka, mitä täällä tapahtuu? Täällä Viljami itki. Iso Veikka. No, en mä siis mitään, kun me oltiin Veikka. Anteeksi kauheasti. Pojat, te olette ihan mahdottomia. Isä yrittää käydä hakemassa renkaan paikkauspreitä, niin sitäkään ei voi tehdä täällä rauhassa. Anteeksi, onks ne alennuksessa? Joo, alennuksessa. Pistä sä tollasia tiedä. Mistä? No tästä Toffmannia pistä. Jaa, pitääpä ladata. Joo, ehdottomasti. Täällä on just tämän renkaan paikkauspreinkin täältä löysin. Mites ne takuu kuin? Nekin löytyy täältä. Ehto tosi. Joo, joo, todellakin. Mennään katsoa itse saman tien tuota hyllyltä. Täällä on itse asiassa tuo... Mitä nää mun lelut? Ihmisaaren lelut, koska ne on painamaan itselleen lelut.